Homo. Ei ole ainoastaan vanhusten asia ja vanhojen ihmisten juttu, vaan moni nuori on löytänyt elämänsä pelastajana, vapahtajana. Eräs heistä on nimeltään Jeesus, on nimeltään Non. Hän on nimeltään Non. Terve. Kiitos. Olla Jeesuksen. Että ne oli sellaisia, ne niinku oli tekemisessä, eli misessä, Laisuus ja Isabella. Se on ainoa keino varmistaa, että raskaus sujuu hyvin loppuun saakka. Onko se olisi? Otanko nämä mietissä? Miten